Pellot niillä, mitkä sulla on. Ei Sani just. Missä ne patjat on? Ei oo patjoja. Et lyö patjoja? Ei oo. No miksi et ottanut? No ei oikein ollu mitään. Siinä on yksi tasas. Joo. Samu oma. Tak. Heimo, kolmella pakilla ja kahdella hyökkäysparilla. Minä Helman ja Heimolla pakit. Me pyörästetään kolmella, teillä on kaksi laituri and centeri. Neljällä neljää vasta. Vaan peliä vaan. Pallo keskellä. Heimo kolmella pakilla. Jätkät hei, kolmella pakilla pyöritetään, kahdella hyökkäysparilla. Feetu, kaksi hyökkäysparia ja kolme pakkia. Pakit pyöritetään keskenne. Eki, kentälle. Sinä Valtsu. VH, kolmella pyöritellään, kolmella pakilla pyöritetään. Hei mun, mitkä freestyle-kengät sulla on? Mitkä freestyle-kengät sulla on jalassa? Ei ole muita, vaalea pohja. Tähän on hyvä aeroopista jätkälle. Jos ei pallo tartu, niin Läskisalonen maali. Vahva! Veho me oikein! Bravo! Tikkari! Hyvä syöttö! Hyvän tikkarin laitos! Pelaa peliä! Mahtava syöttö! Etä sä tässä tilanteessa tu vaihtu! Pakki! Vahva! En jaksa, mä oon niin väsynyt. Ei Ota oikein. Ei meillä mitään hätää. Hieno! Pakki on menne! Ottaa koville. Viiretti! Älä naura siellä, kun ota pallo kiinni. Valtsu! Ei sä
Katsotaan nämä pakit, ei saa palloa liikkeen. Mulla on Kalle. Uja! Me vaikki. Me. Maalilla! Iske! Sorry. Mahtava. Rauha. Mä jää alle. Vahva. Omi ei tuu sitten. Hyvä polku. Karvakkaas. Aika. Vamos a la paila! Hienoo jätkät. Mulla meni puoli minuuttia yliajalle. Tässä on Turusen kello taas. Siniselle päätty, punaiselle päätty, pitkä sininen päätty ja päätty päätty. Näkeekö tästä näitä nyt reaaliajassa? Totta kai näkee. Siinähän ne on. Häh, silleen niitä käyriä. Aa. Älä puhu mitään epäsovellista, se Ranuan mummo kuulee. Olipa hyvää peliä. Oli hyvä tasoista peli, oli parempi. Kyllä. Piirrettis kroppa taakse vaan. Pelätä sitä palloa. Ikinä ollut missään. Ykkönen aloittaa, oli sen verran vakuuttava äsken. Valtu, meillä on mikä mieltä. No jäsen. Nyt tarvii liittyä. No nyt on ihan varmaan kärki tuohon maaliin. Heimo. Vai oliko se minä? Joo. Vai oliko se siinä ja kuka mitä hän? Tämä on ihan varmaan kärkimaali. Annasko mä katso sitä kurvissa? Se on samanlainen kurvi kuin Vellulla on. Hei, mikki päällä, etkä tuollaista. Jami, olit ihan taskussa meikällesi. 1+1 on aina kova, jos meikäläinen painaa. Sillä on ollut kaikki ihan takataskussa. Mulla on tältä maalilta. Helmanin sä jäät, Emo vuoro. Tää on oikein. Rata. Joo.
Kuinka torjunta otit? Tosta. Läheltä ei lasketa, sanoi Anssi Kukkonen. Pakkoa meidän riskitasoja nostaa, mulla on häviöllä 7. Ota hyökkäys vastaan. Mäyräkoira juoksi. Mennä! Hei! Ei mennä vaan! Äijä on tommonen Superman, tiedät sä? Selvä. Ei oo kiirettä ajatta. Sä voit pöjättää sinne. Hyvä valtsu. Hyvä valtsu, nyt on ollut jämptiä. Tää on jämptiä kun mies tekee. 2. Hyvällä fiiliksellä sitten Ouluun lähtee tästä. Maali tapetu. Valtsu. Pitää se äiti päästä. Niinhän se. Pidä äiti ja maa. Niinhän se. Hei mo, tuksä. Jätkällä on yhtä hikinen silläkin kuin meikäläisellä. Ota sä jo lähet. Pakkaa tulla! Selvä! Selvä! Rakosyöttö. Sähän se aukakosyöttö. Kolme yksi. Ei oo mitään kahden maalin sääntöä nyt, hei kutia. Otat sieltä takkaa. Alla! Jättä! Hei, näytä! Meijä! No nyt on meijä! Oli hieno veto Leeviltä. Nyt kaikki! Kolme! Jätkä kyllä on kovaa polkeessa. Mulla kun ois kerran juoksis päästä päähän, niin hapoilla ois niin, että vaihtoo pitäis tulla. Jo, 85 pinnaa jätkistä on sampunut tuossa. Pitää aina muista syöttää. Mä voin ottaa kolon. Tule. Ei oo hätää. Oi, sori. Joo. Hop. Hyvä oli se Feetu, jaksetti painaa. Tää on meillä tasapeli, eikö se riitä? Riittää. Tää ehkä ei siis siihen, keskitytään voittaa. Voitat se! Nopee! Kaikki on! Ei mene! Pelaa!
Jesse! Otatko sen lippiksen sieltä? Se on teidän pelaajan lippis. Ei suuttu, se on mukava mies. Matu, ei tää mikään hoploppi! Eikö se ole kunnossa? On se. Peliä. Veskaa pois! Jaa! Tarvitaan yksi. Kohta veskaa. Heti paine sitten. Karno, karno! Anna vaan. Paine! Siin karno. Päälle, päälle! Paine, paine. Tää nostaa riskiä. Avalle! Veskaa! Valle tulee jo! Vaaran. Menkää joku. Anna valle. Ei, hei. No niin. Ota karna, ota karna. Pevo! Hei! Mitä? Silloin kun näyttää, että on eniten kentällä kiire, niin silloin yleensä on eniten aikaa. Tossakin kun näytti, että mukaan aika loppuu, hei mä oon suunut levittää. Vähän niinkö... Kukahan se teki siellä liigassa sen maali? Mikähän maali se oli? Olisiko ollut Tappara? Ei saa aloittaa.